Kiitos paljon. Olli Lukkari, tänään vierasottelu Eräviikinkiä vastaan edessä. Millaista ottelu odotat tältä päivältä? No aika vauhdikasta varmaan. Mä uskon, että molemmilla aika tulee nälkää. Niin alkupäin tulosten perusteella, että Ervillä oli aika vaikea eka matsi, niin tänään on viikon voinut siellä ladata, niin varmaan aika nälkäisenä tulee. Meilläkin nyt on ollut muutama tiukka tappio, niin on kyllä paljon haluja voittaa tänne. Eikä sitä aika vauhdikastu. Teillä on tosiaan 2 pistettä nyt kahdesta kasassa, mutta kuitenkin aika tiukkoja pelejä, niin kuin itsekin mainitsit. Miltä tuntunut pelata noissa otteluissa? Ihan hyvältä kyllä, että ollaan puhuttu, että meillä on pysynyt niin semmoinen tunnetaso läpi 60 aika hyvää. Näin pystytty kärkijengiä vastaan niin pelillisesti välillä ihan hallitteen sitä peliä, mutta sitten just ratkaisuhetkillä kaveri on ollut 2 kertaa meitä huomattavasti parempi, niin siinä on mitä pitää pettyä. Tunnetasosta kun puhutaan, niin sulla paluu Mosalle tänään, minkälaisia muistoja täällä itsellä? No just tuossa bussissa, kun alkoi halli lähenee, niin mietin vähän, että oltais voitu jossakin muualla pelata tää peli. Että edellisen kerran, kun on täällä käynyt, niin aika iso pettymys oli, että me hävittiin 5. liigakarsintapeliä täällä, niin, mutta yritetään tänään vähän parempia muistoja saada. Kiitos paljon haastattelusta. Tsemppi illan peli. Kiitos.